Tänään vaihdetaan pyöränlaakeria Fiat 131, siis takapyörän laakeria, eli irrotetaan vetoakseli ja vedetään siitä vetoakselista irti laakeri ja asennetaan uusi. Ja tässä on työkalut, mitä tänään mahdollisesti tarvitaan. Ei mitään kovin eksoottista tälläkään kertaa. Ensinnä 17 millin hylsy ja räikkäavain, tai tässä tapauksessa meillä on pulttipyssy, tuossa vähän joutuisammin käy homma, niin irrotetaan vetoakselin pultit ja sen jälkeen, jos tarvetta, niin vetoakselin irrotus, jos ei se irtoa sormin, niin käytetään sitten heittovasaraa. Tuossa on niinkin eksoottinen kapine kuin ihan itse tehty heittovasara vanhoista pakoputken pätkistä täytetty pihahiekalla ja hitsattu vähän rautaa sinne tänne. Tehty 98 millin pulttijako valmiiksi ja siihen pari pulttia, millä saa noista vetoakselin pyöränpultin reijistä sen kiinni. Se on ihan tehty tähän hommaan. Sitten kun vetoakseli on irti, vaihdetaan stefa. Sitä varten meillä on pari tuommoista ruuvia ja porakoneessa 3 mm poranterä. Tehdään taas stefan esireijät, kierretään sinne nuo ruuvit ja sen jälkeen noista ruuveista pihdeellä tai jollain nyppästään stefa ulos vetoakselista. Ja 32 millin hylsyllä ja tuolla jatkovarrella lyödään sitten se uusi stefa sinne paikalleen. Ja sitten kun päästään vetoakseliin käsiksi, niin tehdään peltilevystä ja klemmarista suojaväline, jolla suojataan vetoakselin tiivistepinta ennen kuin kulmahiomakoneella aletaan hiomaan lukkorengasta poikki. Ja sitten kun ollaan tautalla lyöty lukkorengas poikki, sen jälkeen irrotetaan lukkorengas ja laakeri. Siihen tarvitaan, meillä on taas tämä halpakaupasta ostettu laakerin irrotustyökalu. Ei maksanut muistaakseni kovin montaa euroa silloin, kun sen on ostanut joskus 20 vuotta sitten. Liekö nykyään jopa parempiakin. Voi olla, että riittää tämäkin. Tai sitten jos tarvii vetää vetoakselin päästä käsin laakerin irrotinta, siinä on kierteet, mihin sopii kierretanko. Ja sitten on tämmöinen taas halpakaupasta ostettu ruuviapuväline, millä saadaan vetoakselin päästä vedettyä sitten irrotinta ja saadaan kiskottua laakerit pois. Ja sitten kun päästään asentamaan, tarvitaan putki. Tässä tapauksessa on tämmöinen paksuseinäinen putki, sisämitta 35, ulkomitta 42. Vetoakselista kannattaa mitata tai sitä laakerista, mikä on minimi sisämitta, ettei ota yhtään kiinni vetoakseliin. Mutta kuitenkin sen verran pieni, että ottaa laakerissa kiinni siihen sisäkooliin, eikä vaan vahingoita laakerin pölysuojaa. Ja sen olisi hyvä olla nimenomaan jotain kohtuu paksuseinämäistä, ainakin 3 milliä paksua, koska siihen joudutaan lyömään tuolla 2 kilon pajavasaralla melkoista kovaa. Ja sitten vaan käänteisessä järjestyksessä osat takaisin. Ei tässä tämän kummosempaa tarvita laakeriremonttiin. Ja itse asiassa tuossa kun teinkin toisen puolen aikaisemmin, niin ei siinä mennyt alle tunti, kun alkoi purkamaan siihen, että se oli jo kasassa. Kokeillaan sillä tippuisko ja... Jos ei olisi lähtenyt, niin tarvitsisi kehittää ulosvetäjä vaan tuohon heittovasaralla. Lähtee on ollut kyllä joskus todella tiukassa, että puoli tuntiakin heittovasaralla saanut tehdä töitä, mutta kyllä ne aina lopulta on lähtenyt. Taas 3 millin terä ja vähän ruuveja.
Täällä ei ole takana semmoista pintaa, että tulisi ihan ruuveilla kiertämällä oikein yleensä ulos. Otetaan. Kaksimillinen. Hylsy lienee melko hyvä. Noin. Tuntuisi olevan siellä vielä pikkuvarmistus. Suojataan tiivistepinta ja sen jälkeen pitäisi saada tämä lukitusrengas tosta pois, jos olisi oikein ammattitason vehkeet, voisi saada ihan vetämälläkin, mutta se on todella tiukka, niin helpompi on, kun yritetään ensin katkaista se. Mutta aloitetaan suojaamalla toi tiivistepinta, eli leikataan pellistä soiro ja puristetaan se klemmarilla tuohon päälle niin ettei siihen käy mitään vahinkoa. Sitten pitää saada tämä lukkorengas poikki. Siihen on parikin vaihtoehtoa. Joko tasoittaa tämä korkea reunus vaan matalaksi, että saadaan tasainen pinta ja porata siihen reikä. Ja niin, että siihen jää pienet kannakset molemmin puolin ja sitten lyödä se poikki. Tai tehdä niin kuin taidan itsekin tässä tehdä, että kulmahiomakoneella vaan työstän sen niin, että se alkaa jo paistaa toi akseli, että se on melko hidasta ja tuskasta tai hidasta ja kärsivällistä hommaa hioa se niin, että päästään melkein poikki saakka. Ja sit kun vähän alkaa näyttää, että mennään puhkiin, niin sitten lyödään taltan kanssa tonne, niin toi loppurengas katkee ja siitä vapautuu just sen verran puristusvoimaa sen jälkeen, kun se on katkennut, että sen pystyy sitten jo hiukan pienemmillä voimilla vetämään pois siitä paikoiltaan. Ja laakeri ei yleensä olekaan niin tiukassa, että laakeri lähtee sitten ihan vetämällä. Tarvitaan vaan vähän välineitä siihen. Eli nyt mennään pihalle ja otetaan rälläkkä käyttöön, kun on suojattu toi kriittisen tärkeä tiivistepinta, mihin tää tonne just asennettu tiiviste ottaa kiinni. Niin päin, että toi hiottu osio on tänne sivulle päin.
Se irtosi yllättävän helposti. Sieltä tosiaan näki, että se saatiin kivasti poikki, ei tarvinnut. Päästiin niin lähelle hiomalla, että pieni isku riitti katkaisessa. Katohan. Jaa. Ehkä siinä laakerissa oli oikeasti jotain vikaa, kun ulkokoolikin on 2 kappaleena. Sanoin, että tämä on nyt ainakin tähän asti purkautunut paljon helpommin kuin mitä yleensä. Että joskus tosiaan pelkästään vetoakselin vetäminen ulos sieltä panjosta, eli tämä laakerin ulkopinta on niin tiukassa, että sitä saa heittovasaralla repiä aika kauan. Ja samaten lukitusrengastakin, vaikka se olisi katkaissutkin, niin joskus sitä saa kiskoa oikein kunnolla. Mutta ei valiteta, jos kerrankin joku homma menee helposti. Jaha. Kos meillä kohta ongelma. Eli meillä on ulkokooli irti ja palasina, mutta sisäkoolihan jää sitten tonne mistäs tätä kohta kiskotaan? Toi on laakerin sivusuoja. Sitten putsataan ja uutta laakeria paikalleen. Hiukan pienempikin sisämitta vielä olisi voinut mennä, mutta tää on ihan hyvä. Ääni kertoo, että nyt ollaan perillä. Sitten olisi lukkorenkaan vuoro, toi kavennettu osa tonne sisäkuolia vasten. Leveämpi osa tulee itse asiassa ulospäin. Tän voisi tietenkin, joskus on kuumentanut uunissa, että se teoriassa vähän turpoaa tai jollain muulla, mikä nyt on sopiva kuumennustapa, mutta jos on riittävä tuhtiputki, niin sen saa kyllä just lyötyä siihen kylmänäkin. Mutta se ei mene ihan niin keposeen kuin tuo laakeri. Koska tää on kuitenkin se, mikä pitää pyörän paikallaan, ettei se lähde mutkassa viipottaa lepikkoon koko pyörä vetareineen päivineen, niin sen täytyy ollakin tiukka.
1,5 enää. Ja kerran, mutta taas kerran ääni kertoo, että nyt aletaan olla pohjassa. Tämä on hiukan haastava, se tulisi tähän laakerin ulkopuolelle tämän kilven ja tämän banjo ja laakerin väliin tuonne kilven taakse. Tai ainakin käsittääkseni tulisi sitten jo ihan kunnon ohjetta. Niin ainoa tapa mitä minä tiedän on pistää se tonne väliin ja ujuttaa tonne ja sitten pyöräyttää se tuohon laakerin päälle ja sitten mukaan kun laakeria painetaan tällä levyllä sisään, niin se sitten tippuu lopulta tuohon väliin puristuksen loppuvaiheessa ja sitten siihen se kuuluu. Rikkomasta Stefaa. Tässä rengas pitää näpelöidä tänne laakerin päälle. Ei tarvitse hyödytä vielä käännellä, kun näitä sormin tänne laitetaan. Ja toki tämä olisi paljon helpompaa, jos viittisi ottaa jarrukengät irti, mutta jos tämä onnistuu näinkin, niin taas säästyy pikkasen aikaa. Ihan enää. Ja niin kuin nähtiin, vaikkei siinä hirveästi vikaa huomannut ennen kuin homma aloitettiin, niin sitähän sitten löytyikin ihan syytä suorittaakin tämä remontti.